Hei vihreä väki, olen Paloma Hannonen ja ehdolla vihreiden varapuheenjohtajaksi. Olen vihreiden nuorten ja opiskelijoiden puheenjohtaja ja toimin kaupungin valtuutettuna Jyväskylässä. Mielestäni vihreiden poliittiseen ytimeen tulee kuulua ympäristöavoimuus ja sosiaalinen tasa-arvo. Ympäristössä on tärkeää miettiä paitsi tavoitteita, myös keinoja, joilla päästä tavoitteisiin. Tämä ei kuitenkaan saa sammuttaa laajempaa ideologista pohdintaa politiikasta. Avoimuuteen kuuluu paitsi tiedon avoimuus, myös poliitikkojen sidonnaisuuksien avoimuus ja kokousten avaaminen. Olemme mielestäni olleet oikeassa myös siinä, että olemme puolustaneet marginaaliin tunnettuja ihmisiä myös silloin, kun se ei ole muodikasta. Yhteiskunta, jossa solidaarisuus loppuu maan rajoille, on yhteiskunta, jossa solidaarisuus loppuu myös yhteiskuntaluokkien rajoille. Puolueen kehittämisessä edistäisin ennen kaikkea kaksisuuntaista viestintää. Jäsenistöltä pitää kysyä paitsi mielipiteitä henkilövalintoihin, myös mielipiteitä poliittisiin teemoihin. Ja omat kokouksemme on tietysti avattava. Ja mitä vihreät minulta sitten saisi? Vihreät saisi minulta sillan tieteen ja politiikan välille, teorian ja inhimillisyyden välille, mutta ennen kaikkea paloa poliittiseen toimintaan, intohimoa kohdata maailman vääryydet ja sitkeyttä tehdä maailmasta parempi paikka. Tehdään yhdessä vihreistä parempi puolue.